mukava olla käymässä täällä Käen kukassa. Kerroksa, mikä paikka tää on? Käen kukka. Joo. Mitä täällä tehdään? Käsitöitä. Joo. Ja ompelu, suunnittelua. Mitä sä oot nyt tekemässä? Hametta. Joo. Nonni. Prinsessa Annan tyylistä hametta. Joo, näyttää tosi hienolle. Jonna, sä oot myös osallistunut nyt meidän Marjanpäivän taiteen tekemiseen, niin haluaisitko sä näyttää sun taideteoksen? Jeps. Kerrotko, että mitä siinä kuvassa on? Maria ja Jeesus vauva. No niin, miltä tuntui tehdä tuota työtä? Ihan hyvä. No niin. Haluatko sä kertoa siitä vielä jotakin? Suoraan kankreilla tehtiin. Joo. Eli se on tommosella kangastekniikalla. Kiitos, Jonna. No kerroppas, kuka olet? Mä olen Samu Poutanen. Joo. Ja mikä sulla on kädessä? No mulla on tämmönen työ, kun oli tuota puhetta, että Marjanpäivä tulessa, tuloa. Ja oli sitten idea, että jos haluan osallistua tämmöisen Marjanpäivän teokseen sitten tehdä. Ja aluksi mä tein semmoiseen paperille ensiluomuksen tein. Ja sitten mä ajattelin, että no, mä voin kokeilla vielä uudestaan, niin kuin jos mä tekisin toisen version. Mutta en mä nyt kuitenkaan tee toista versioa. Mä ajattelin, että lähdetään sillä versiolla sitten. Niin sitten mä tuin kenkukkaan, toin sitten sen piirustuksen. Niin sitten valittiin ensiksi tämä alkupohja tänne ja sitten tämmöinen kangas. Mä ajattelin, että tässä on kuitenkin tämmöistä, tää on kuitenkin ihana kehys tämmöinen. Ja sitten tähän piirrettiin sitten siitä pohjalle ensiksi piirrettiin se piirustus, otettiin sen niin piirustus sitten, kun mikä se on semmoinen. No semmoinen vähän kuin folio, semmoinen. Ja se tavallaan ensiksi piirustus sinne alle ja sitten yritettiin saada tarttumaan siihen semmoiseen paperiin semmoiseen. No kyllä sitten jotenkin saatiin tarttumaan sitten se siihen paperiin ja sitten sen jälkeen sitten siellä laitettiin tumppinen olla tähän kiinni. Sitten ompelukoneella mentiin tästä näin ja vähän täältä ja vähän mentiin päältä ja tuolta. Ja sitten lopulta sitten irrotettiin se koko pois se paperi siitä, että tähän jäi vaan se tyhjä aukko tämä. Sitten mä lähdin tuftaan myös isommalla tuftausneulalla sitten. Ensiksi tein tämän naamat ja sitten tämän ja sitten tämän ja sitten tuon Jeesuslapselle tuon vähemmän kehe, tommonen. Mä tein, kyllä siitä vanhasta työstä se saa jonkunlaisen idea sitten, että jotenkin se saa jotenkin tuotu esiin myöhemmin. Tämä on sitten siitä piirustuksesta tuollaiseen luomus. Kiitos, tuo on todella hieno. Niin. Joo, tässä on Elinan työ ja ennen kaikkea nämä värit on Elinan värit, mitä hän on tähän miettinyt. Ja täällä on vielä Elinan piirtämästä kankaasta palasia.